No morjesta kaikille. Tänään joo lähtääkin nyt sit vihdoin viimein sinne, kun reissu peruntu tuossa noin tuossa viikko takaperin, niin nyt on se hetki, kun lähtää sinne Palokin lohilammikoille pyörähtämään. Ja kellohan on nyt 3:50 ja kyllähän on koiratkin ihmeessään, kun mulla on kello soittamassa tuosta 3 aikoin suunnilleen. Ja yleensä ne häheltää tuossa noin mun perässä, kun laittelen noit vehkeet kuntoon, mutta tänään ei häheltänyt. Kyllä ne kiltistä ja kummatkin vaan nukkuu ja katsoo, että pyörin mitä pyörit, että mihinkään ei lähteä tähän aikaan. No pitihän ne tietysti reipas lenkki tuossa käyvät koirien kanssa ennen kuin tässä mihinkään starttailla, mutta eipä tarvinnut niitten nyt vaivautua muuta. Mutta nyt tosiaan etsitään tästä puhelimesta toi mapsi ja katsotaan, että kuinka kauan yleensä ajetaan sinne Palokkiin. Että no mä tuossa yhdessä vaiheessa yhteen päivään kattelin, niin, mutta olenko se päälle 3 tuntia, kun sinne nyt vedettiin menemään. Mut Mikkeliin varakauteen ja varakaudet sitten sinne Heinävedelle päin. Elikkä Heinävesi ja Palokki ilmeisesti on aika vierekkäin, mutta no sinne. Mutta eipä tuo haittaa. Mutta käydään hakemassa tuossa matkan varrella toi kaveri mukaan ja sit lähtää ailemaan sit sinne päin. Ei muuta kuin tervetuloa mukaan. Tiedätkö mitä? No. Mä oon löytänyt tuosta mun kännyköistä mapsia. Mie rupeen olla se. Katsotaan ihan huvikseen, että kuinka kauan. Mä nyt ajetaan sen yleensä. Se on nyt jostain tuolla. Mun puhelimessa jossain mutkan takla. Ei vaan hirveästi tarvinnut. Katsotaan. Paljon matkaa ja laitetaan tuolla. Pelkää laitteessa. Palo. Kauhan tää taitaa olla, mikä me mennään. Tuossa on Palos, se on vähän ylempää vielä. 3 tuntia. 3 tuntia. Mikkeliin päinhän mä nyt lähtää. Jatkaa länteen Kivimäen tie kohti Kivimäen. Joo. Mikkeli, Varkaus ja sit siitä oikealle, muistaakseni. Sieltä se tulee jossain vaiheessa. Eiks näin? Näin, tätä on ollut. No ei, sinne suuntaan kun lähtee, niin hyvä. Orat, sit menoks. Viisestä on pari. Joo, nyt tultiin tähän. Missäs me nyt ollaan? Jari-Pekka. Joroinen. Jari-Pekka mainosti tuossa matkan varrella, että on 24 tuntia tuoretta kahvia tarjolla. Olihan se tultava aamukahvit tässä vetäsen näin. Tässä on nyt siinä määränpäähän matkaa sellainen 45 minuuttia, katseltiin tuossa navigaattorista. Oltais voitu lähteä kulokastaan pikkasen myöhempäänkin tänään matkaan. Mut, onpahan nyt rauhassa saadaan mennä ja sit ollaan hyvissä ajoissa siellä. Että päivä kun alkaa valkenemaan, niin meillähän on jo silloin onget pyytämässä. Mut, juuaa jo kahvit ja sit jatketaan taas matkaa. Onko Juho väsynyt? Onko? Ei. Eikö? Juholle meinasi tulla nälkäkiukku äsken, niin oltais ostettiin vähän sämpylää. No, kohta mennään taas. Aika itkettä. Tuossa on missä parkkipaikka.
tämän paikan näköjään tuon paikkaan. Joo, joo. Okei. Okay. Oikeas mesta se on ainakin tutun näköistä. Toivottavasti. Vasepuolista. Joo. No tähänhän me jättää auto, eiks me? Tässä. Eiks tää ole hyvä paikka? Ja. No, me ollaan ensimmäiset kalastajat täällä. Täällä ei näy ketään. Ei näy kummallakaan puolella. Nyt meidän pitää alkaa Ossille viestittelemään. Luvat. Ja mistä se kala nousi? Niin. Mulla on itse asiassa yksi kommentoija laittoi tonne noiton viime videoon, niin sen mestan pitää nyt katsoa se. Jotain tuosta ihan kun olisi yläpuolet laittanut jonkun laiturin vierestä jotain vastaan. Tarkistetaan se kohta. Mut joo, ei, niin. Aletaan vetää ahkioa tuot takaan tulos. Ja joo. Sitä aletaan ihmettelemään. Joo, nyt on Ossille soitettu ja lupahommelit on ok. Ja, elikkä kahta vapaa ja saadaan käyttää per nuppi täällä. Ja kolme lohikalaa sit saadaan nykyä ylös, jos vaan hyvä tuuri käy. Mutta joo, nyt mä lähtee suunnistaa tuohon noin ja laitetaan siihen. Siinä on kuulemma joku tyroksi hommeli on tuossa noin, mistä istutetaan sitten kalaa tänne. Ja tosiaan tää paikka, niin tää on 90-luvut asti jo toiminut ja tänne kolmen viikon välein laitetaan kalaa. Ja kalat on siinä 2-4 kilon luokkaa, että isoja pisui siellä on liikenteessä. Mutta sano nyt ainakin toi Ossi, että aika nihkeällä päivä. Syönnillä on nyt ollut nämä kalat muutamat päivät. Mutta katsotaan nyt, että jos meille kävisi hyvä tuuri. Ahti, se on Sante ja nyt kun tehtiin tällä matkakin vielä tänne näin. Mutta myöhän lähtee Juhon kanssa suunnistaa kohti pelipaikkaa. Nyt oltaisiin saatu jo oottoonget pyytämään ja siellä on jo Juho naputtaa. Näkyy kaikuluotaimessa mitä? Ei vielä. Mitäs sä tarjoat? Joku liitsi? Valkoinen? Valkoinen? Ja se on keltavihreä. Keltavihreä, okei. No eihän siinä mitään. Huua sit heti jos näkyy kaijuus jotain. Muuta kuin se pilkki.
Mut joo, katsotaan nyt tässä ekaan tässä kohti varmaan sellaan jonkun tumpuran verran. Ja sit varmaan lähtee sitten suunnistaa tuonne isolle puolelle, kun katselin tuota kommenttikenttää tosiaan tuossa edellisessä videossa, niin siellä joku suosittelee, että menkää isolle puolelle ja laiturin eteen. Niin. Mut katsotaan nyt vähän aikaa tässä, että jos vaikka jotain tapahtuisi. Sitten on hiljasta, niin sit siirrytään sinne puolelle. Joo, nyt on diiperpallo tiputettu avantoon ja yhteyskin, jolla on nyt muodostettu tuohon kännykkään. Ja tässä on 1,8 metriä näköjään vettä tässä näin. Lähtää siitä kokeilemaan. Lähtää myö nyt kokeilemaan tätä valkoista. Siinä on vähän oranssiakin tuossa päässä tuossa liitsessä, niin lähtää myö kokeilemaan sitä ja katsotaan, jos vaikka siihen tärättää sen ensimmäinen kala. Joo, nyt tiputetaan liitsi pyytämään sinne. Ja tosiaan tuossa kuvaruudussa, niin tässä näkyy sitten, että ollaan palattu. Niin siinä pitäisi näkyä tuo meidän sitten, kun me tiputetaan tuonne tuo viehän. Ehkä tuo tullaan pikkuun pallukka tuosta. Tiputetaan vaikka siihen kohti. Sitten aletaan siinä pitkimään. Ollaan jo suunnilleen tunti oltu nyt tässä puolella ja hiljasta on ollut, niin nyt ajateltiin, että nyt lähtee tuonne käppäilemään tuonne toiselle puolelle, kun tuohon on parkkeerannut muutama auto tuohon tien viereen ja nekin on kipitellyt tuonne toiselle puolelle. Niin lähdetään sieltä nyt katsomaan se mesta ja jos me löydettäisiin nyt se laituri sieltä, että mihinkä edustalle nyt sitten laitettaisiin sitten onget pyytämään. Mennään katsomaan. Ensimmäinen otto onkin tippui. Toinen. Tultiin jo tuon putken kautta nyt tänne toiselle puolelle. Katsotaanpa sitten, miten tästä aukia. Missä se laituri nyt sit mahtaa olla? Mikä tuolla on tuolla toisella puolella? Onko tuo nyt sit laituri vai mikä se? En tiedä. No, mennään katsomaan. Siellä on ainakin yksi äijä on tuoli. Siellä istuu toinen. Ja on siellä kolmaskin. Okei. Okay. Varmaan mennään tuohon. Toi on varmaan sitten se laituri, mitä tarkoitetaan. Mennään sinne laittaa vireessä. Ja siinähän on kans nuotiopaikka sit siinä. Joo. Joo, kyllä se varmaan se kaveri tät. Laiturin tynkää nyt se tarkoitti. Täällä on kyllä tuota veren jälkiäkin täällä, että täällä on eilen vedelty kala. Mut siinä on nyt mun onget pyytämässä siinä. Juho laittoi sitten tuonne ja täällä on kans veren jälki oli tässä näin. Katsotaanpa, mitenkä meille käy. Kävihän siellä. Katoppas. Se on kyllä ihan paikalla. Joo. Katos. Täräytäs nyt kiinni. Vähän kato nousee. Kattomaan. Irrottu. Elikkä tuo viiva, niin se on kala. Tuo viehe, tuo ylimmäinen. Perän lähtee tulee ylös. Joo.
kato, siinä se käy. Ei ole nyt tarpeeksi viehättävä viehässä. Ei oo. No, jos se kohta vaikka perähtäisi. Se on 5 minuuttia mennyt ja ei oo vielä Juha Kala napannut, vaikka se siellä kaikuluotaimessa aina välillä näkyykin. Ei vaan tunnu nyt olevan kiinnostunut. Se on vaihdettava sun jotain muuta väreisenä. Tiedä vaikka se laukas. Näin on tarkoitus. Aina kun mennään nostaa pois, niin aina sillä kattoo. Joo. Jos sä käy nyt härnäämässä Juhoa joutua kirjoitua. On nyt 10 minuuttia nyt jallittanut siihen. Ja väliä käy tuossa pilkille. Nousee siihen pilkkiin, mutta sitten taas laskee vähän alemmas. Ei vaan nappaa kiinni. Tuossa Juhollekin olisi ensimmäinen aktiivi ongel kirjo, jos se nyt saisi sen sieltä vikitellyt. Kaataan. Me varmaan annetaan tuota, no nyt se ei ole tuohon liitsiin nyt napannut, se on noita väriä nyt vaihdellut sinne. Ja annetaan toi Dropshot Flysille kohtapuoli, jos se sitten vaikka testailisi, niin katsotaan, jos se vaikka siihen sitten nappaa. Annetaanpas tää tuolla Juholle kohta puoliin, niin katsotaan, jos se. Tähän tosiaan nyt sit ottaisi kiinni. Sano justiinsa, että siellä on toinenkin kala näkyy tuolla pohjassa. Oliko siellä toinen? No se kävi toinen viime. Joo, okei. Okay. Sitten kun maltat, niin kokeile tätä. No. Oho, nyt on sielläkin vilahti meidän kuvan olla kala. Laitoin tuon Helmi Räsäsen sinne, niin se kiinnosti nyt näköjään sen verran, että tuli ainakin katto. Pallo on nyt oikein nappailevan, niin. Otetaan tähän nyt silleen sitä, että vaihdetaan siihen tuo vaaleampi pallo ja tällaista vaaleampaa karliikin, eli valkosipulin väristä pilettä tuohon noin. Tää kävin tuossa yhteen päivään tuolla Heinolla pyörähtämässä, niin yhden kalan silloin sieltä sai. Ja tää on ainoa väri, mihin se suostui nappaamaan. Katsotaan, jos täällä olisi sama laukka. Tosiaan tuossa vieläkin, tässä on nyt jo 1,5 tuntia vissiin mennyt, niin tuot Juho se kiusaa se yksi kirjo tuossa. Tai oikeastaan kaksi kirjoa. Ja kuvaruudus kaksi kalaa näkyy aina silloin tällöin ja nousee tuohon kuvalle, mutta ei vaan tunnu nappaamaan. Kohta ne vaikka aloittaa syödä, niin saataan sieltä ainakin yksi kala pois, niin hyvä on. Juu, tänne tuli nyt yksi kaveri tuli vähän kertomaan näistä paikoista meille ja sit se kaivoi puhelimen tuolta esille ja näyttelee vähän kuvaa, kun se. Oliko se nyt sun lapsenlapsko? Joo. Niin 11V oli vetänyt täältä 2 kiloa ja 600. 2 kiloa 700. 160. No niin, sellaisen kalan, niin katsotaanpa minkä näin. Kyllä täällä näitä isoja porsaita on kyllä joukossa, että siinä näkyy kala ja siinä näkyy poikakin. Että. Tullaan kun myökin tänään saatais, niin hyvä olisi. Yritähän nyt Juho ottaa se sieltä. No tulos jo. Joo, kiitoksia. Kävin jo tosiaan äsken tuossa kaveri laittoi tuonne nuotion tuonne noin pystyyn. Ja nyt kävin vähän utelemassa kans näitä kalamestoja, niin se sanoi, että tuossa on sellainen pikkain syvänne tuossa kohtiin, missä nämä kaverit justiinsa on. Niin sanoi, että siirtäkää sinne kohta onkenne, jos ei tässä mitään tapahdu. Niin. Luva saatiin kyllä kuvata niiltäkin, että jos kala nappaa, niin saadaan mennä sinne hyökkäämään. Minun kalat, mitkä minä saan joulu ennen. Niin joulu ennen.
Okei. Joulukalat siitä. Katoppas. No helkkari soiku. Se oli komea joulupöytä silloin, kun kinkun kupeeseen laittoi. Kävikö se tavoittaa? En tiedä, jääkö jääreuna. Seuraatot näyttää. Okei. Se on mahtavaa. No nättiä kyllä. Joo, että kyllä täällä oli. Ilmeisesti tänne oli, oliko tänne pari viikkoa takaperin, kun tänne oli istutettu nyt kalaa sitten. Että. Joo. Tätä, mikä ihme, niin näillä lohilla ne on. Syökö ne siellä kasvatusaltassa sitten, vai missä syöttääkö onkijat täällä, niin ne. Kiviä. Okei, katoppas, joo. Sen Juuso sai Tammen puolella yhden sen kilo 670 grammoa semmoisen lohen tuosta matalasta, ja myös sitä vileerasi sitten, niin veitsi tökkäs siinä, niin minä sanoin, että mitäs se on noin kovaa tuo vatsa. Niin. Se rupesi aukaisemaan, niin 28 grammaa oli kiviä. Katoppas, okei, okay. Joo. Sitten noissa kalossa oli kansanassa, mitkä oli, niillä oli kanssa kiviä. Niin just. Ne epäili, että ne siellä kasvatusaltaassa, niin siellä. No niin joo, aivan. Että. Joo. Ne kivittää itseään samalla tavalla kuin noin kanalinnut. Very cool. Mut joo, jatketaanpa harjoituksia ja katsotaan, että jos kohta alkaa jotain tapahtua. Juho joo, kävi laittamassa tuon vähän kauemmas nyt muutaman ongen. Että saatiin sellainen pieni vihje, että sieltä varmaan kannattaisi vähän kokeilla ainakin. Että pikkasen aikaa, että jos alkaa jotain tapahtumaan. Tuota, kyllähän tämä on vaan sellainen homma, että tänne kun on tosiaan niitä 2-4 kiloa istutettu, niin ei niitä ihan tuolleen vaan sieltä saakkaan, että ne on kyllä sen verran tuota noin, no voiko sanoa viksuikaloja noin isommat, että ne kyllä vähän tarkkaa katsoa, että mihinkä ne nappii. Se on noin tuolla meillä päin tuolla Heinolla ja näin ikäisteen, niin sinne kun pikkasen pienempää kalaa laitetaan, niin tuota, kyllä se hanakkaampi ottaa kyllä kiinni ne pienemmät visut kuin nämä isommat. Itse kyllä pääsee mihinkään. Toivottavasti meille nyt kävisi tuuri, että nyt saataan ainakin yksi kala täältä nyt. Että. Mut katsotaan. Me ollaan nyt huljuteltu siellä kaiken näköistä liitsestä lähtien ja räsästä ja ynnä muuta. Niin tätä ei olla vielä kokeiltu, eli tämä on ollut hyvä peli tuolla Puolakankoskella. Kesäaikaa kylläkin. Että. Elikkä Voxraken mikroiki. Tämä väritys on ainakin jo tosiaan siellä kesäaikaan toiminut hyvin. Niin katsotaanpa, jos tämä kelpaa täälläkin nyt kirjoille. Nyt havaitsettiin vähän niin kuin pientä toimintaa täällä. Tuolla oikean puolimmaisella kaverilla, niin siellä on piippari ilmeisesti tuossa ongessa. Niin käviköhän pikkasen napauttamassa. Ainakin siihen malliin siellä nyt ihmetellään. Ei tainnut vissiin käydä sit kun vähän puristamassa pallo. Joo. No paljon Juho kello oikein tähän aikaan? 10:50. 10:50, okei. Voi. Ei oo tärppiä nyt jo ollut meri. Tässä on nyt tuota noin 5 kaveria, jonka meidän lisäksi niin tuota noin kalastelemassa. Ei missään suunnella on mitään tapahtunut. Helkkarin hiljasta on nyt. Tää on tämmöstä. Oltiin jo tuossa yläpuolella ja ei siellä ei vaan napannut ollenkaan. Ja siellä on tosiaan 5 äijää meidän seuraajia. Kaikilla on todella hiljasta. Sitten mulla alkoikin soimaan tuossa puhelin ja sitten sieltä soittaakin yksi kaveri tällaisesta kuin Musavo Oy:stä. Elikkä hän tuota noin vuokrailee täällä tällaista pilkkimökkiä. Ja kyselin pikkasen hintaa tuossa noin, että se on 40 vuorokaus olisi hinta sillä. Ja mennään kuikkaamaan tuota noin, minkälainen on torppa sisältä. Tää tällään yllätyshyökkäys tänne, niin ketään ei jännitä kun kuvataan. Morjesta. No, mitäs nykiks tää? Aika
aika hiljasta on mennyt. Onko hiljasta? Olen yrittänyt kaiossa. Okei, kyllä, kyllä. Ei ole vielä kelpuuttanut. No niin. Mä sen verran juu vähän taustatietoa tuossa antelin, että 40 euroa olisi tämän kopin vuokraus ja päivässä. Ja mistäs tällään nyt läks ideaan? Idea on oikeastaan tuota Kanadan maan peruja, että ystävä Kanadasta rantautti ajatuksen siitä, että miksi sitä pitää tulla kylmässä pilkkiä. Että joo, just näin. Että vähän niin kuin vaihtoehto sille, että saataisiin mukavammat olosuhteet myöskin pilkkikalastukseen. Että joo. Se on. Jotkut tykkää pilkkiä kylmässä ja jotkut no, nähdään se menee, nähdään se menee. Tulin tässä palvelemaan niitä ihmisiä, ketkä ei sitä kylmää välttämättä niin halua, että joo, just olisi niillekin mahdollisuus kalalle päästä. Joo, kyllä, kyllä, kyllä. Eli tosiaan 40 euroa on vuokraus tälle. Miksäs me nyt sanotaan tätä? Pilkkihutti. Pilkkihutti, okei. Okay. Ja täällähän on sitten lämmitykset ja kaikki sit sisältyy hintaan ja näin ikäisteen. Ja mitenkäs sitten jos joku tulee ja haluaa vuokrata tai ja haluaa, että se onkin 10 metriä tuolla toisessa suunnassa tämä koppi, mitä sitten tehdään? Joo, pystytään siirtymään sitten, että jos sillä on kalustoa sitten ottaa kelkan perään ja sitten tämmönen liikkuu suht netisti käsinkin, että saa vapaasti sitten omiin voimikin liikutella, että jos haluaa. Kyllä, kyllä. Sitä voi sitten pyytää vetoapua. Aivan, aivan. Paikan vaihtoa. No mitäs miten sinun saa yhteyden? Puhelinnumero löytyy, no Ossilta saa ainakin, ja sitten myöskin Facebookin puolella, jos on pilkkiryhmässä, niin sinne on yhteystiedot laitettu, niin ei muuta kuin puhelinta korvaa ja varaamaan aikaa. No just näin, ei siinä mitään. Mutta myöhän jatketaan tässä kahvittelua ja katsellaan, jos tämän kaverin vapa vaikka nyt kähkäisi tuolla noin, niin. Mutta aika hiljaista tosiaan on ollut tämä päivä tässä näin. Mutta toivotaan, nyt meillä olisi pari tuntia vielä valosaa aikaa tässä. Just näin. Mutta ei muuta kuin hei, tsemppiä yritykselle. Terveisiä paljon katsojille. No niin, hyvä. Siinä on kaksi ylimääräistä. Ei voi haluta. Tää tulee videolla, ei voi haluta. Mitä lauta siitä? Joo, kyllähän tää vähän alkaa vielä kuulla huonolle näyttämään. Nyt oltais kyllä tietysti makkarat tässä syöty ja ruumi ravittu, mutta ei se vaan se kala nappaa. Tuossa kävi justiinsa yksi kaveri kävi jutskaamassa meidän kanssa tässä ja se on tuolla koko päivän tuolla toisella puolella. Ja sanoksi, että muutaman kerran kävi viemässä pikkasen siimaa ja palloa. Ja aktiivi onkin siltä peräyttänyt yhden kerran. Se on siinä. Todella hiljasta. Todella hiljasta tää homma nyt ollut täällä. Tää on tätä. Kalastus on tällaista. Ja sit tosiaan kun nää on nyt isoja kaloja, mitä tänne on laitettu, niin tuoda. Niin, ja kun pitää suusat kiinni, niin ne tosiaan pitää suusat kiinni. Ei voi minkään. Mitäs varten tässä menee nyt ihan huuruu tää homma? Täällä alkoi nyt pikkasen. Taitaa olla makkaran rasvat kuulkaa. Todennäköisesti. Mut joo, tässä kavereiden kanssa joo tosiaan vähän evesteltiin ja kyllä näkyy nyt taittaa vähän sitten, että ne luovuttaa. Mut kyllähän on hieno nokkipilkkiä tuolta. Lämmitykset ja kaikki siellä ja näin ikään. Ja sitten jos on liikuntarajoitteisiin, niin tuossa menee tuo silta. Menee tuohon vaikuriin, kun tuottaessa. Niin, siitä pääsee pyöräpuolellakin hienosteen tuotannon kalalla. Näin. Tuolla on sen puolesta on mahtavat paikat kyllä. Eikä tää varmaan mene tosiaan viimeiset reissus tänne jää, että sen paikan pitäjän kanssa tuossa soiteltiin näin ikään. Niin, varmaan tossa keveemmällä tullaan sitten tekemään toinen reissu tänne ja katsotaan sitten, että jos meillä on vähän paremmin suuri matka silloin.
Mutta tähtää vielä. On meillä vissiin vielä. Mitäköhän olisi? Tunnin verran varmaan tässä. Niin, tuota on aikaa kalastella. Katsotaan, jos nyt kumminkin se vielä nappaa. Loppuun asti ollaan ja kokeillaan. No niin. Kirjoitettiin. Onko sulla kylmä? Pyörryttää jotain tuon saunan läpi. Joo, nyt me tultiin loppupäiväksi nyt tähän. Tähän. Mikäs tämä nyt nimeltään oli? Pilkkihuti. Miten se muistit? Pilkkihuti. Tultiin joo tähän näin. Täällä on meillä nyt, kuulkaa, lämmöt päällä ja Juhosin pilkki. Onko nyki? Ei vielä. Eikö vielä? Siellä meillä on tattukaa. Pari reikää siellä on ja näin ikäistä. Yksi onki, mun onki. Tuo on yksi kylmissä, niin se vitti hakea omaa onkea tuolta. Nää on näitä. Nää on näitä. Vaan meillä on ainakin toivon vähän yksi kalkumia. Leikkaa tästä. No joo. Mut ei, tosi hieno. Hieno koppi on ja eihän siinä mitään, jos tuota noin löytyy mönkiä tai moottorikäkkaa, millä tuota minkä perään tällaisen laittaa, niin tuota. Eihän se ei yhtään hassumpi varmaankaan. Joku merellekin, joku kuhapilkille tai joku muu. Matikkapilkille. Hei. Tää olisi kuva. Niin tuota nyt. Mut tää on tosiaan täällä nähtävillä täällä Palokin Lohilammilla. Tuoka, jos ohjaa eilettä, niin käykö vilasemmas. Mut mä joo, vielä kokeillaan nyt vielä. Varmaan puoli tuntia, niin sit alkaa pimiä tulemaan, niin sit me lähtää tässä kotiepäin ailemaan. Harmi paikka vaan, kun ei nyt saatu kalaa täältä ylös, mut se on turha nyt tässä itkiä, että ei voi minkään. Itketään sitten taas itsemme illan luneen. Aina tälleen silleenkaan sama homma, ikinä kuulkaa nyt niin kävi, että kyllä mä ilman kalaa nyt tänään jäätiin Juhon kanssa. No, nää on näitä tällaisia reissuja, mutta nääkin on käytävä pois alta. Toivotaan, että seuraavalla kerralla kun tänne tullaan, niin meillä olisi pikkasen parempi tuuri tosiaan. Mutta täytyy sanoa, että todella hieno paikka ja ottakaahan noin Palokin Lohilampien sivut Facebookista haltuun. Ja tulkaa ihmeessä pyörähtämään täällä, että kyllä täällä päivä menee mukavasti, vaikka ei tuota kalakaan nappaa, että ei siinä mitään. Täällä on hyvät tulistelupaikat, on vähän siellä sun täällä ja näin ikäisteen. Ja lepposporukkaa on ollut kyllä tuota noin kalas täällä, että ei siinä mitään. Ja. Mutta, nuotetaan vermeet tuossa kantoon ja lähtää tuonne autolle päin ja ei muuta kuin kotia päin. Ja kello on kohta puoli jo 4, niin meillä kumminkin tuossa reilu 3 tuntia menee, kun me täällä hilpastaa kotiin, niin sehän on ilta myöhä sitten jo päällä. Niin. Ei siinä, kiva kun kattelit ja laitahan kanava tilaukseen ja kellonkuva siitä vierestä päälle, niin saat ilmoituksen uudesta videosta sitten. Ja seuraavaksi varmaan nyt sitten olisi tarkoitus nyt sitten tuota lähteä tuossa ylihuomeen niin tuonne Kuhapilkille ja tuonne Lahteen päin. Ja katsotaan, että jos siellä nyt vaikka saataisiin sitten vähän syömäkalaakin sitten mukaan. Se on moro. Ei nykyn. Ei se vaan napan. Ei napan noe. Toi kun on siellä räpsähtänyt. Se toi vaan käydä ton kameran. Oh,